hyvää iltaa ja valitan, että kuvan laatu on huono, mutta se johtuu tekniikasta eikä minusta. Kuvat hukkui junamatkalle, ne varsinaiset kuvat. Tämä luentoni ei ole aivan tavallinen ja sanon heti aluksi, että en pysty enkä edes yritä kertoa, mitä todella tapahtui vuonna 1917. Vaan kerron, mitä suurin piirtein tapahtui ja miten sen voisi ymmärtää. Se, mikä tiedetään varmaksi, ja yksi fakta on se, että tämä punainen lippu oli se lippu, joka silloin nostettiin salkoon maaliskuun 15. päivänä keväällä 1917, kun tuli tieto Venäjän maaliskuun vallankumouksesta ja alettiin juhlia Suomen vapautumista, kuten silloin sanottiin. Tämä jälkiymmärryksestä puhuminen ei tarkoita nyt tällä kertaa pelkästään turhaa viisastelua, vaan ajattelin niin, että vakavasti puhuen historiassa on aina kysymys siitä, mitä menneestä tiedetään, miten asiat ymmärretään tai miten ne halutaan ymmärtää. Ja tästä seuraa se, että historia muuttuu, vaikka menneisyys ei muutu. Asiat aletaan ymmärtää uudella tavalla ja sitten me ajatellaan, että se on myös se uusi menneisyys. Mennyt mikä mennyt, se on oma asiansa. Tämä jälkiymmärrys on lisäymmärrystä siinä mielessä, että aikalaiset 100 vuotta sitten tiesivät kyllä, mitä he tekivät, mutta he eivät tienneet, mitä muuta tapahtuu maailmassa samaan aikaan, eivätkä he tienneet, mitä heidän teostansa seuraa. Me taas tiedämme paljon enemmän siitä, mitä sitä seurasi, mutta toisaalta emme oikeastaan tiedä kovin paljon, ainakaan läheskään kaikkea siitä, mitä nämä aikaiset itse ajattelivat, kun he asioita tekivät. Eli tässä on tämmöinen kaksisuuntainen epävarmuus siitä, että mitä oikeastaan tapahtui. Ja tämä ei ole mielestäni historian tutkimuksessa mikään ongelma, vaan terve lähtökohta ja hyvä muistaa aina, koska juuri tämän todellisuuden ja jälkiymmärryksen pohtiminen on äärettömän terveellistä, koska mikä ei ole niin vaarallista kuin uskoa historiaan, sanoo historian tutkija. Tässä kuvassa näette keisari Nikolaan II Helsingissä keväällä 1915. 2 vuotta ennen kuin hänet syöstiin vallasta. Hän on tässä vierailemassa sotilassairaalassa, joka oli siinä nykyisessä presidentin linnassa. Eli silloisessa keisarillisessa palatsissa Helsingissä. Näytän tämän kuvan sen takia vaan muistuttaakseni, että se mitä tapahtui tämän jälkeen oli aikalaiselle täysin yllätys. Vuonna 15 oltiin täysin varmoja, että Venäjä voittaa sodan. Sen takia, kun Suomen Pankki lainasi aivan huolettomasti rahaa Venäjän valtiolle, jolla sitten ostettiin sotilastarvikkeita Suomesta, koska oltiin varmoja, että joskus joku maksaa sen lainan takaisin. Tämä virhe tässä, että ainoa kansa, joka ei kapinoi itsensä, ei ole Nikolai ensimmäiseltä, vaan Nikolai toiselta, vaan Nikolai ensimmäinen sanoisi jo 1840-luvulla. Muistaakseni siihen tapaan, että suomalaiset ovat ainoa kansa suuressa valtakunnassani, josta ei ole ollut minulle mitään harmia. Ja tämä lojaalisuus kehittyy, kuten tiedämme, hyvin pitkälle, aina 1800 loppuun asti. 1999 oli ensimmäinen kriisi, mutta sen jälkeenkin, ainakin suomalaisten mielestä, ei ollut oikeastaan mitään vakavaa epäilystä, etteikö suomalaiset olisi loppuun saakka, tai ainakin pääosin lojaaleja Venäjälle. Venäjä pelkäs suomalaista lojaalisuutta, pelkäsivät separatismia. Tietysti tällainen tavalliset kansalaiset pelkäsivät sitä, että joku käyttää Suomen aluetta vaikka sotilaallisesti hyväksi, tai Suomen kautta tulee sotilaallisia vaikeuksia itse valtakunnalle. No, tässä kuvassa Nikolai ei ole enää keisari. Eli tämä on otettu maaliskuun 16. päivä. Nikolai oli luopunut vallasta, hän ratsasti metsään ja istui kannannokkaan. Silloin otettiin tämä kuva rauhallisesta miehestä, jolta oli
ilmeisesti kaikki murheet hävinneet. Lyhyesti sanottuna, tällöinhän siis maaliskuun puolivälissä Pietarissa syntyi näitä mellakoita, jatkuvat monia päiviä ja lopulta kävi niin, että Venäjän armeijasta osa liittyi näihin katumellakoihin. Nikolai, eli Niki, niin kuin perhe sanoi, yritti vastaiskua sotilasvoimilla, mutta siitä ei ollut mitään apua. Kun keisari sitten kirjoitti erokirjeensä, eikä velikään uskaltanut jatkaa tässä tehtävässä, tiedämme, että valta jäi Venäjän duumalle, joka oli siis olemassa, ja duuma perusti sitten niin sanotun väliaikaisen hallituksen. Ja tässä väliaikaisessa hallituksessa oli yksi sosialisti, oikeusministeri Aleksander Kerenski, jossa tuli sitten kesällä 17 väliaikaisen hallituksen pääministeri. Samaan aikaan vasemmisto perusti Pietarissa työläisten sotilaiden neuvosto, jossa tuli kilpaileva valtakeskus tälle väliaikaiselle hallitukselle. Tämän hankalan tilanteen täydensi sitten Itämeren laivaston kapina Helsingissä, mikä oli Venäjän tärkein laivastotukikohta, missä Helsingissä matrosit tappoivat 30-80 upseeriansa, tarkkaa lukua ei tiedetä. Ja tämä on sikäli merkittävä, että tällä tavalla hyvin selkeästi Venäjän vallankumous tavallaan alkoi Suomesta, mutta myös ainakin tuli Suomeen. Eli Helsinki ja Viipuri olivat koko vuoden 17 aivan keskeisessä asemassa siinä, kenellä on valta Pietarissa. No sitten järjestettiin vapausjuhlia kaikkialla maassa. Ja tästä on paljon iloisia kuvauksia. Muistaakseni Oulusta järjestettiin isoja marsseja. Suomi on vapaa ja porvarit ja sosialistit ovat mukana yhteisillä marsseilla. Tässä on vähän samantapainen vapaus, joka tuli mieleen, tämä viime viikon Katalonian itsenäistyminen. Kaikki olet varmoja, että tässä käy hienosti, tämä on hieno asia. Sitten menee viikko, asiat näyttävät aivan toisilta ja veikkaan, että sitten seuraa mitään iloista. Vaikka kannatakin katalonialaista vapautta. Sitten ennen kuin uskallan puhua mitään jälkiymmärryksestä, niin tässä on vähän tämmöistä listaa siitä, että mitä Suomessa sitten vuonna 17 pääsääntöisesti tapahtuu. Tässä on nämä poliittisten tapahtumien tärkeimmät taitekohdat. Tärkeää on se, että vallansiirtohan Suomessa sujui varsin sopuisasti. Eli maaliskuun manifestilla 20. maaliskuuta kumottiin nämä Suomen autonomiaa loukanneet lait kertaheitolla. Perustettiin perustuslakikomitea, jota johti K.J. Stolperi, jonka piti miettiä Suomelle uusi hallitusmuoto ja järjestää sitten ainakin lain tasolla Suomen ja Venäjän suhteet, tai tehdä siitä ehdotus. Lisäksi aivan oleellista oli se, että perustettiin tämä kaikkien puolueiden yhteisyyden hallitus, eli Oskari Tokoon johtama senaatti, joka oli maailman ensimmäinen sosialistienemmistöinen senaatti maailmassa. Ja eduskunta kokoontui 4. huhtikuuta ja sitten pääministeri Tokoi, tai senaatin varapuheenjohtaja, piti kuuluisan puheen, jossa hän ilmoitti, että Suomen eduskunnan tavoite on maan itsenäisyys. Mä olin viime toukokuussa Tokoi-seuran juhlissa tuolla Kannuksessa, missä puhuttiin paljon tästä Tokoin senaatin itsenäisyysjulistuksesta. Ja sitten minun ja kollegani Seppo Hentilän ikävä velvollisuus oli kertoa suurelle yleisölle, että kun Tokoi julisti Suomen itsenäiseksi, niin hän ei oikeastaan tarkoittanut itsenäistä valtiota, vaan hän tarkoitti Suomen sisäistä itsenäisyyttä, mikä on pikkusen eri asia. Mutta lähellä kuitenkin. Nyt ideaali siis se, tai tuohon ajateltiin, että Suomi voi olla itsenäinen valtio, vaikka se ei eroaisikaan Venäjästä, koska se eroaminen Venäjästä oli aivan epärealistinen ajatus. Suomi oli pieni osa isoa valtakuntaa ja oli maailmansota menossa. Ei silloin niin yhtäkkiä perusteta valtiot. Mutta aika pitkälle haluttiin mennä, muun muassa poistaa keisarilta kaikki valtaoikeudet Suomessa. Tämä perustuslakikomitea aloitti työnsä ja alkoi pitää myös yhteiskokouksia Venäjän väliaikaisen hallituksen
hallitusta edustavan komitean kanssa. Ja nämä yhteisistunnot jatkuvat marraskuulle 17 asti. Ja tällä komitealla oli selvä ajatus siitä, että Suomessa tulee itsenäinen parlamentaarinen tasavalta, mutta se pysyy osana Venäjän demokraattista tasavaltaa, jolla jonkinlaisen tasavertaisen liittosuhteen muodossa. Eli tätä oli se itsenäisyys tässä vaiheessa. No, tämmöisessä itsenäisyyden hengessä, mutta muuten erittäin sekavissa oloissa sitten kesäkuussa ja heinäkuussa, kuten tiedätte, eduskunta hyväksyi sitten vähän yllättäen kuuluisen valtalain 18. päivä heinäkuuta, jolla eduskunta siirsi korkeimman vallan Suomessa itsellensä. Eli otti sen pois keisarilta ja otti sen pois käytännössä myös väliaikaiselta hallitukselta. Tätä valtalain säätämistä on paljon kuvattu, oli erittäin monimutkainen tapaus. Ja siinähän oli siis paitsi sosiaalidemokraatti mukana myös valtaosa porvallista puolueista, varsin maalaisliitto oli aktiivisesti sen takana. Tässä oli myös sellaista jonkinlaista utopiaa, että näin voidaan tehdä ja sitten kaikki asiat ovat hyvin. Mutta en tiedä mistä syystä sitten eduskunta unohti tai halusiko se unohtaa, että väliaikainen hallitus oli olemassa, joka oli myös Suomen, jolla oli korkea valta Suomessa. Totta kai tämä valtalain säätäminen oli aivan liikaa väliaikaiselle hallitukselle. Kerenski oli tästä hyvin vihainen ja syy oli se, että tällaisen valtalain säätäminen oli silkkaa separatismia, joka oli erittäin vaarallista tässä tilanteessa ja jonka takana venäläisten mielestä varmasti olivat saksalaiset ja bolshevikit. Ja ehkä olivatkin, koska ainakin he yllyttivät tähän. Ja samaan aikaan oli myös väliaikaista hallitusta yritettiin kaataa Venäjälle. Ja silloin valtalaki säädettiin, ainakin Tokoi sanoi, tai moni kuvitteli, että Venäjän hallitus oli jo kaatunut. No me tiedämme sitten, tai tiedätte mitä tapahtui. Tätä ei missään tapauksessa väliaikainen hallitus hyväksynyt tätä valtalakia. Ja lopputulos oli eduskunnan hajottaminen. Vähän samalla tavalla kuin Espanjan hallitus teki juuri viime viikolla. No me tiedetään nytten aika hyvin, mutta tiedettiin jo silloin itse asiassa, että tämä eduskunnan hajottaminen tapahtuu aika hyvässä yhteistyössä Suomen porvaristen puolueiden ja Venäjän väliaikaisen hallituksen kesken. Tästä asiasta puhuttiin ja siitä jollakin tasolla sovittiin, koska porvariset puolueet halusivat eroon myös eduskunnasta, jossa oli vasemmistolla silloin enemmistö. Ja ainakin jälkikäteen ministerivaltaiseni Karl Enkel oikein kehuskeli muistelmissansa, miten hän itse asiassa hoiti tämän asian. Että hän meni Pietariin ministerivaltiosihteerinä, mutta sitten vähän toisilla asioilla. Hän oli se henkilö, joka oli Suomen ja Venäjän suhteiden ytimessä ja pääsi vaikuttamaan asioihin. No nyt tämä, tai meillä on ollut tapana nähdä tämä valtalain säätäminen sellaisena merkittävänä suomalaisena yhteishengen tuotoksena, jota on ainakin kovasti kirjallisuudessa ylistetty, että juuri näin piti tehdä, ja jos se olisi mennyt läpi, niin kaikki olisi mennyt jatkossa mukavasti. Jotenkin on unohtunut, että se oli kuitenkin melko epärealistinen hanke sellaisessa sen aikaisessa Venäjän keisarikunnassa, vaikka se oli mukava asia jälkikäteen ajatella. No Tokoin senaatti ja sitten käytännössä hajosi, jatkoi sitten porvallisena tyhjäsenaattina, ja sitten tästä eduskunnan hajottamisesta alkoi Suomessa poliittinen kriisi, joka kesti 3-4 kuukautta sinne marraskuun asti. Juuri siihen aikaan, kun Suomessa olisi tarvittu jonkinlaista järjestysvaltaa. Eli kadulle meillä ei ollut toimivaa hallitusta käytännössä. Kaduilla marssivat venäläiset valmiiset sotilaat, joilla oli ollut komentajaa. Suomella oli ollut armeijaa. Helsingin poliisi oli lakossa viikkokausia, pystyttiin työväen miliisejä ja suojeluskuntia, joilla ei ollut vielä paljon aseita, mutta tämmöinen järjestysvaltakriisi syntyi Suomeen aika vakavassa mielessä. Ja kannattaa muistaa, että tähän aikaan venäläisiä sotilaita yhtä paljon kuin teollisuustyöntekijöitä, eli noin 100 000. Eli Suomi oli tässä mielessä sotilasleiri, vaikka pääosa sotilaista oli melko passiivisia.
syyskuussa alkoi sitten, kun oli määrätty uudet eduskuntavaalit, jotka pidettiin lokakuussa, alkoi melko likainen vaalikampanja, ihan niin kuin nykyaikanakin. Lehdet olivat täynnä hyvin liioittelevia tekstejä siitä, mitä toinen puoli tekee ja miten se meinaa tehdä. Mielestäni jotenkin tyypillistä tuohon aikaan lehdistössä oli se, että kun syntyi tämmöisiä erilaisia kahakoita, vaikka kuittisten meijäkin kahakka, ja kun joku sitten menetti hermonsa ja ampui, niin minä vaikka Tiina Kinnusta kohti tässä, ja vaikka ammun ohitse, niin lehdessä luki, että nainen murhattiin. Ja sitä pidettiin aivan oikeana uutisena sen takia, että aikuus oli murhata. Jos ampuu ohi, niin ei se niin pelasta siitä vastuusta. Eli tällä tavalla tämmöiset kahakat tapaukset, puheet, ohiampumiset muuttui lehdistössä tapoiksi ja murhan himoksi. Ja se on aika hassua, että, tai ei se nykyaikana hassua ole, mutta tuntuu oudolta, että siihen aikaan myös osa tämä julkisuus ei ollut yhtään siistimpää kuin tänä päivänä. Siis käytettiin tietoisesti, luotiin tämmöisiä huhupuheiden varassa ilkeitä juttuja vastustajasta, koska ihmiset tykkäsivät uskoa sellaisiin tarinoihin. No sitten vaalit käytiin ja porvaripuolueet tekivät vaaliliiton, jonka ollen saivat enemmistön eduskuntaan. Ja SDP oli tästä äärettömän pettynyt ja se vaikutti tosi paljon puolueen jäsenistöön, koska he kokivat, että tällä laittomalla eduskunnan hajottamisella oikeastaan työväeltä vietiin se poliittinen valta, joka sillä oli ainakin lähes käsissä. Sitten pidettiin petoksena. Ainakin sitä kuvattiin lehdistössä ja muualla puheenvuorossa petokseksi. Ja tämä oli nimenomaan suomalaisten ja venäläisten porvareiden yhteinen petos. Eli SDP vastustelivat nyt kotimainen porvaristo plus sitten väliaikainen hallitus. Ja vähitellen luontevaksi liittolaiseksi alkoi tulla tässä tilanteessa tietysti Venäjän bolshevikit, jotka puuhasivat Suomessa jo aktiivisesti. Tämä tilanne on sekin mielenkiintoista, että tarvitaan Ruotsiin samaan aikaan. Ruotsissa oli levottomuuksia, Ruotsissa oli elintarvikepulaa, Ruotsissa pidettiin vaalit. Sosialidemokraatit hävisivät vaalit samaan aikaan, mutta sen jälkeen SDP Ruotsissa meni mukaan porvarihallitukseen vähemmistöryhmänä ja jotenkin asiat saatiin sitten, tuli vaan sitten sovittua vaikeimman kautta. Bolshevikien vallankumousta ja vallankaappausta nyt ei Venäjällä edes juhlita. Huvittavaa sanoisin tässä, että minun piti mennä kahteen konferenssiin nyt tänä syksynä Venäjälle puhumaan Venäjän vallankumouksesta, koska he eivät itse puhu siitä. Ja ainakin lehtitietojen mukaan Venäjän vallankumousta, joka ei ole enää, marraskuun 7. ei ole enää vapaa päivä, sitä kuuluvan presidentti Putinin määräyksen mukaan sitä voidaan muistaa tieteellisissä kokouksissa. Mutta ei siis kansa pysykö erossa näistä juhlista. Mutta mielenkiintoista, mikä nyt on jälkikäteen kanssa, ei pitää johsittu olla, vaan mielenkiintoista, että marraskuussa 2 päivää ennen bolshevikien vallankumousta väliaikainen hallitus hyväksyi, vaikka pienin muutoksin, Suomen senaatin perustuslakikomitean esityksen, jolla Suomesta olisi tullut sisäisesti itsenäinen tasavalta, jolle piti valita sitten erikseen presidentti. Ja tämä tasavalla tuli sitten olla tai kuulua jatkossa Venäjän demokraattisen liittotasavaltaan, jolle myös valittaisiin presidentti. Ja yhteistä olisi sitten tuo ulkopolitiikka ja armeija. Tämä oli siis suomalaiset ehdotus, jotka pitivät realistisena ja hyvänä vaihtoehtona, ja tähän niin välttämättä se oli suostumassa. Tämä on sen takia mielenkiintoinen kysymys, että moni on jälkikäteen spekuloinut siitä tai ehdottanut, ja mä olen samaa mieltä, että minkähän ihmeen takia ensin Tokoin senaatti tai sitten Suomen hallitus myöhemmin ei tehnyt jonkinlaista sopimusta väliaikaisen hallituksen kanssa. Tämä on aika moni asia olisi ratkennut toisella tavalla. Ei vaan tehnyt, mutta se olisi täysin mahdollista tehdä ja kyllä sitä puhuttiin. No, tämä kuvio, joka nyt tuntuisi kauhean idylliseltä ratkaisulta, kaatui sitten se bolshevikien vallankumouksessa 7. marraskuuta, josta alkoi sitten uusi kriisi Suomessa. Koska, kuten hyvin tiedät, olette koulussa jo oppineet sen, että Svinfuudin senaatti halusi sitten, tämmöiset itsenäisyyssenaatti halusi sitten nopeasti eroon Venäjästä, kun bolshevikit pääsivät valtaan. Mut
Suomessa aloitettiin marraskuun suurlakko, kaikki ne laajoinen uudistusvaatimuksineen. Ja sitten samaan aikaan bolshevikit olivat Suomessa, Aleksanteri Kollonta ja Josef Stalin, yllyttävässä suomalaisia myös sen takia, että tämä Suomen vallankumous tukisi Venäjän vallankumousta. Kun oltiin kuitenkin puuhamassa maailman vallankumousta, niin totta kai Suomi sopisi siihen mukaan. Tässä tilanteessa porvarillinen eduskunta sitten otti 15. marraskuuta korkeimman vallan itselleensä ja sitten suurlakon yhteydessä hyväksyttiin sitten kyllä työaikalait ja uudet kunnallislait ja niin edelleen. Oikeastaan työväestö sai nämä tärkeimmät vaatimuksensa läpi silloin marraskuussa. Tästä on kirjoitettu paljon tästä sosiaalidemokraattien vallankumoushankkeesta silloin marraskuussa. Siitähän keskusteltiin pitkään ja äänestettiin moneen kertaan ja lopulta päätettiin ottamatta valtaa, kun löytyi tarpeeksi halukkaita vallankumoushallitukseen. Ja tästä asti on paljon spekulaatioita, mitä olisi pitänyt tehdä. Ja mutta Ville Kuusonen viimeisesti ihmeltä, että valta olisi pitänyt ottaa silloin. Mutta silloin itse oli kyllä niin hyvin aika tahmia tekemään yhtään mitään. No kun Svinhubunin senaatista toi eduskunta itsenäisyysjulistuksen 6. päivä joulukuuta lopulta, niin sehän, jos nyt luette sen julistuksen, niin se on aika hieno teksti. Siinä kerrotaan, että Suomen kansa nyt ottaa kohtalonsa omiin käsiinsä nykyisessä tilanteessa johtuen siis tästä ulkoisista olosuhteista. Ja näin eduskunta toteuttaa että Suomen kansan niin kuin ikivanhan tavoitteen vapaudesta. Se kaikki näyttää nyt toteutuneen, eli eduskunta ikään kuin oikeassa. Mutta siinä tilanteessa tämä julistus oli pelkkää retoriikkaa. Se oli sellainen tavallaan poliittinen manööveri, jolla haettiin aikaa ja varmisteltiin omia asemia ja tehtiin koko liike Saksan toivomuksesta tai yllytyksestä. Miten sitä me seurasimme julistuksesta, niin oli vielä täysin ilmassa. Tätä kuvaa se, että eihän tähän itsenäisyysjulistuksen lukee kukaan siinä vaiheessa kukaan tosissaan uskonut. Ei porvallisella puolella eikä vasemmista. Sitä ei pidetty oikein realistista askeleena siinä vaiheessa. Mutta se tärkeää on se, että kukaan ei myöskään vastustanut Suomen itsenäisyyttä tai itsenäistymistä. Tarkoitti se mitä tahansa, niin puolella joulukuun 6. päivä. Kun vähemmistö puhuttu tästä, että toiset olivat enemmän kuin jotkut toiset Suomen itsenäisyyden kannalta, mutta ei siinä vaiheessa mitään sellaista erimielisyyttä vielä siitä, etteikö Suomen tulisi olla erillinen ja ainakin sisäisesti itsenäinen valtio. Mä olen joskus katsonut näitä, että miten 7. päivä joulukuuta lehdissä kirjoitettiin ja hyvin epäileväisiä kommentoidiin, että eiköhän ole seikkailupolitiikkaa suuruuden hurjuutta, vaan mitä tässä nyt meinataan, kun ruvetaan yhtäkkiä itsenäiseksi valtioksi ja vielä ilmoitellaan sitä ympäri maailmaa, että uusi valtio on syntynyt. No tää on vähän ironista, mutta semmoisen tilanne silloin, että ei sitä ole jaksettu innostua. Mä muistan hyvin, että Tampereella joulukuun 6. päivä meni sillä tavalla, että kaupan ulkotyöläiset valtasivat tai vangitsivat kunnanvaltuuston palkkasaatavien takia. Ja se päivä meni siinä. He tienneet, miten Helsingissä tapahtuu. Ja sitten illalla myöhään työväen miliisi sitä vapautti porvarillisen valtuuston. Se oli tamperelaisten itsenäisyystaistelu siinä. No, Svinhuu sitten lopulta taipui matkustamaan Pietarista vuoden lopussa kaiken pitkän vehtaamisen jälkeen ja tiedämme mitä tapahtuu sitten siellä, että vuoden viimeisenä päivänä Lenin pisti nimen paperiin. Ja tässä on tämä tilanne oikein realistisena kuvana tämän elokuvasta Luottamus, joka valmistumana 76 ja kaikki koululaiset Suomessa kävivät sen katsomassa. Muistaakseni se oli pakollista ohjelmaa. Jos nyt katsot elokuvaa, niin sehän on vähän naivi, mutta se on aika hauska. Se on hyvin tämmöinen aika realistinen ja konkreettinen kuvaus siitä, mitä siellä tapahtuu, kun mennään sitä tuon paperin kanssa Leniniä tapaamaan. Se perustuu aika tarkasti aikalaismuistelmiin, eikä se ole mitenkään vääristetty siinä mielessä, mitä se oikeastaan tapahtuu. Sitten on hieno kohtaus, kun Lenin oikein tee, mitä hän tekisi, hän menee välillä ulos ja miettii pitkään sillä tavalla. Niin kuin tauluissa miehet miettii ja sitten siellä jotenkin välähti, se kävelee takaisin sisälle. Mutta nyt voisi tietysti sitten
puhua, että mitä tässä oikeastaan tapahtuu. Mulla on tuo kenttäsana tuossa, kun aina kun mä puhun tuota vuosi 17, ihmiset kysyy, että mitä se Leinonen oikeasti ajatteli. No, en minä tiedä, mitä se ajatteli. Mutta oli vielä takajuuksia. Varmasti oli tai me tiedämme, että itse asiassa tai on tämmöinen tarina, että 1906, kun Lenin oli toista kertaa Tampereella, niin hän lupasi Suomen itsenäisyyden. Matti Vuolukka kertoi tämän muistamissa vuonna 1949. Ja moni muukin ihminen on kertonut samantapaisen juttuja. Että Lenin lupasi silloin Suomen itsenäisyyden. Ja sitten se lunasettiin vuonna 17. Ja sitten me olemme lukeneet paljon bolshevikkien kansallisuuspolitiikasta, missä he, muun muassa Stalin, joka asioista vastasi, lupasivat kaikille vähemmistökansallisuuksille itsenäisyyden, kun he osallistuvat keisarikunnan kaatumiseen, jotta uusi Venäjä kunnioittaa vähemmistökansojen oikeuksia. No, me emme tiedä, että lupasko Lenin itse Suomelle. Kenties lupas. Minusta ihan luovisilta lupas. Hän halusi suomalaisen tukea omalle liikkeelleensä ja hän lupasi siitä etuja, eikä hän vielä miettinyt sitä, että miten siinä lopulta käy. Ja bolshevikeillä varmasti oli itse asiassa kauniita ajatuksia kansan itsenäisyydestä. Ei sitä mitään syytä kiistää. Eli tässä mielessä ei ole hyvinkin voinut luvata vaikka mitä, ja oli ihan tosissaankin. Mutta sitten toinen asia, että sitten kun tämä tilanne tuli oikeasti eteen, niin käsitykseni kyllä on se, minkä Lenin on itse myöhemminkin sitä vahvistanut. Hän sanoi, että kyllä tuntui vastenmieliseltä poristaa Svinfuldin kättä. Svinfuld sanoo samaa. Kyllä tuntui vastenmieliseltä ottaa tämä paperi Leniniltä. Sitten bolshevikit eivät ole tästä Suomen itsenäisyyden tunnustamisesta yhtä mieltä. Maaliskuussa 18. tästä kinattiin bolshevikien kesken ja Leniniä syytettiin tästä valtakunnan hajottamisesta. Ja Lenin puolustautui sille, että hän lupasi itsenäisyyden vain auttaakseen suomalaisia tovereita yhtymään vallankumoukseen. Näin hän varmasti ajattelikin. Mutta tämä keskustelu osoittaa, että se arkapaikka bolshevikeilläkin oli se, että mikä tässä nyt on tärkeintä. Suomalaisten etu ja toive vai Venäjän vallankumouksen ja Venäjän valtakunnan etu. Ja mä olen 100% varma, että Lenin ajatteli ainoastaan Venäjän valtakunnan etua ja oman vallankumouksen etua. Ja mulla on siihen hyvä perustelu. Se on se, että ei ole vielä syntynyt sellaista suurvallan johtajaa, joka ajattelisi aidosti jonkun pienen kansan etua, jos ne ovat ristikkäisiä. Eli he voivat kannattaa, kysykää vaikka Putinilta tai Trumpilta tai kenellä tahansa, voivat kyllä kannattaa pienten kansojen etuja ja suosia niitä, jos ne osuvat yksin heidän omien etuensa kanssa. Mutta jos ne ovat ristiriidassa, niin silloin se pienen kansan etu, se on vaan väärin. Että mun mielestä asetelma on semmoinen, varmaan Lenin päässäkin ja moni asia sen viittaa, että tällaisessa tilanteessa tällaisen valtion johtajan eihän osaa edes kuvitella tämmöisen sitä, että joku kuunnelta jonkun pienen kansan tai valtion osan etuja Suomen tai Baltian maiden tai jonkun Messarabian. Sitä annettaisi koko homman kaatua näiden ihmisten takia. Ei missään tapauksessa. Eli vastaukseni tähän ennen ketuhäntää oli se, että kyllä hän oli aidosti Suomen itsenäisyyden kannalta, ei se saa missään tapauksessa häiritä Venäjän vallankumousta. Toinen asia on se, että mikä pitää sitten muistaa, että Lenin pisti nimen paperiksi, sillä oli paljon merkitystä. Että riippumatta siitä, kun ketuhäntiä ja kainalossa, niin merkitystä on silläkin, että mitä tekee. Ja kun suomalaiset saivat tämän itsenäisyyspaperin, niin sehän vapautti taas senaatin tekemään vaikka mitä. Ja sitten se vaikutti muutenkin asetelmiin Suomessa. Mutta sitten, kävi myöhemmin sillä tavalla tässä Lenin vallankumouksen tukemisessa, että kyllähän sitten asetti sitten jatkossa etualalle suhteet Saksan kanssa. Punaiset jäivät sitten ilman tukea tammikuussa, helmikuussa, maaliskuussa. Koska Lenin oli paljon tärkeämpää pitää välit kunnossa Saksan kanssa. No niin,
Mutta tämä oli se järkiymmärrystä ja otin tämän puheeksi sen takia, että me muistamme myös tämän tarinan, että vuonna 64 Urho Kekkonen sai neuvoston korkeimman kunniamerkin, Leninin kunniamerkin, ja näihin aikoihin alkoi puhe siitä, että oikeastaan Suomen itsenäisyys oli Leninin lahja suomalaisille. Ja me opimme tämän joskus koulusta, jos siitä en mä muista koska oppineet, niin minusta oli aina retoriikkaa. Mutta tätä nyt viime aikana tai viime vuosikymmenen kuitenkin paljon puhuttu. Eli tämä tällainen kuitenkin, meillä on ollut tämä keskustelu tästä ihan oikeasti, mutta se syntyi sitten uudestaan 60-70-luvulla. Ja tätä on sitten, en mä tiedä kuka tämän keksi, ei se Kekkonen itse ole, en mä tiedä onko se Kustaa Vilkuna tai joku. Mutta siinä oli tämmöinen poliittinen nerokkuus itse asiassa, että tämä on niin, mitä on Kekkonen itse selittänyt tai joku hänen kaverinsa, että kun tuotiin esille tämä ajatus, että Suomen itsenäisyys on neuvostovaltion perustajan tahto, niin se oli asia, johon myöhempi neuvostovaltion johto ei voi puuttua, sitä ei voi edes keskustella. Että se on yhtä pyhä kuin lokakuun vallankumousta ja Suomen itsenäisyys, koska ne syntyi vähän samassa rytäkässä ja bolshevikkien kannustuksesta ja toiveesta ja luolla. Ei meitä pitäisi tämä paikkaansa, mutta oli ainakin mun mielestä nokkelasti ajateltu. Sitten toinen tämmöinen, ennen kuin mennään muutamiin tutkimuksiin, tämmöinen asetelma, joka liittyy vuoden 17 ymmärtämiseen, että oliko vuosi 17 vuoden 18 aatto tai peräti aamunkoitto. Ja tämähän liittyy siihen, että me tiedämme erittäin hyvin, nämä on tamperelaisia ja vallankumouksellisia, aito kuva vuoden 18 alusta. Me tiedämme, mitä tapahtui vuonna 18. Mutta sitten täytyy muistaa se, että vuonna 17 ei tiedetty, mitä tapahtui vuonna 18, eikä vuonna 17 tavoiteltu sitä, mitä tapahtui vuonna 18. Ei kukaan suunnittanut Suomen sisällissotaan, eikä edes uskonut sen mahdollisuuteen. Kun aseilla uhkailtiin vielä joulukuussa tai ehkä tammikuussakin 18, niin kyse oli tämmöisestä niin kuin valta-asetelmien hakemisesta ja uhkailusta. Ei missään tapauksessa ajateltu vielä sotimista. Ja lisäksi olen vakavasti sitä mieltä, että vuosi 18 ei ollut millään välttämättömyydellä seuraus siitä, mitä vuonna 17 oli tapahtunut. Vaikka nyt tuntuu äärettömän loogiselta, että totta kai sisällissota oli seuraus vuoden 17 kriisistä ja ikään kuin vuosi 17 johti loogisesti siihen, mitä vuonna 18 tapahtui. Mutta siinä on aika monta ongelmaa, jos ne yhdistetään suoraan. Se tuntuu nyt selvältä, mutta niitä ei pitäisi suoraan yhdistää. Ja yksi syy on se, että jos marraskuusta, tai tämä on marraskuusta helmikuun alkuun 18, oli monta pysäkkiä, missä oltaisiin voitu päättää toisella tavalla. Sisällissodan uhasta ja vaarasta puhuttiin, sitä neuvoteltiin, tai haluttiin sitä, tai jotkut ihmiset halusivat ehkäistä sitä, etsiä ratkaisuja, mutta aina yksitellen tehtiin sellaisia yksittäisiä ratkaisuja, joissa asiat menivät pikkusen huonompaan suuntaan koko ajan, en jälkikäteen ajattele. Mutta ei mitään sellaista niin kuin välttämättömyyttä nähdäkään, että ei pitäisi lähteä etsimään. Sehän tavallaan vapauttaa ihmiset kaikista vastuusta. Mutta joka tapauksessa vuotta 17 on sitten jälkikäteen katseltu 100 vuotta vuoden 18 niin kuin tuloksesta käsin. Ja tämä on aika selvää, koska sitten virallinen totuus oli selvä jo vuonna 18. Eli se silloinen totuus oli, kuten sanoit, että valkoinen puoli taisteli Suomen itsenäisyyden puolesta, siksi sitä ruvettiin sanomaan vapaussodaksi. Ja saman tulkinnan mukaan punaiset taistelivat Suomen itsenäisyyttä vastaan. Ja tästä heitä rankaistiin 100 000 ihmistä valtiopetostuomiolla. Se oli maailman selvin asia. Tästähän jäi sitten pitkä trauma kummallekin osapuolelle. Siis mä muistan aina, että mun mummoni, joka sai tämmöisen valtiopetostuomion, niin hän ei koskaan ymmärtänyt, että hän oli 20-vuotias tyttö, että minkä valtio hän petti. Koska ei ollut mitään sellaista käsitystä, että mikä se Suomen petettävä valtio siinä tilanteessa oli ja millä tavalla sitä petettiin. No tästä jäi, alkoi tämä pitkä kinastelu ja pitkä
traumakin tavallaan. Mutta tästähän selvittiin tietenkin sit sillä tavalla, että kumpikin osapuoli 20-30-luvulla ja paljon myöhemminkin tavallaan piti oman kokemuksensa ja piti oman totuutensa. Näitä omia totuuksia pikemminkin varjeltiin, kun yritettiin sovittaa yhteen. Se on yksi tapa hoitaa, selvittää asia. Se on vähän niin kuin jos puolisot eroavat, niin kumpikin saa pitää oman totuutensa, on tyytyväinen tulokseen. Mutta tätä samasta syystä, että vuotta 17 ajeltiin, ja alettiin sit myös katsella nimenomaan sisällissodan esinäytöksenä. Sitten käytiin vuosikymmeniä meillä tämmöistä sanasotaa siitä vähän turhaan, että kuka oikeasti oli itsenäisyyden kannalla. Ruvettiin puhumaan siitä. Ja kuka ei ollut. Ja on tämä kysymys sitä, että olisivatko punaiset liittäneet Suomen Neuvostoliittoon, jos olisivat voittaneet. No Neuvostoliitto ei vielä ollut, mutta kumminkin tämä kysymys asetettiin. Ja samalla on kysytty että toisaalta, että olisivatko valkoiset liittäneet Suomen Saksan. No olisivat, mutta se hävisi alta pois. Eli kumpikaan hanke ei tässä mielessä onnistu. Sitten mulla on tämmöinen pitkä lista, ei ole niin kamala, miten se näyttää, että miten lähinnä akateemisessa tutkimuksessa vuotta 17 jälkeen selitetty. Mä en mene mihinkään yksityiskohtiin, vaan puhun siitä, että millä eri tavalla tai mistä eri näkökulmista asiaa on pyritty selittämään. Eli heti vuoden 80 jälkeen syntyi tämä niin sanottu vapaussota, kertomus Suomen itsenäistymisestä, jossa siis ajatus oli se, että vuonna 17 ja vuonna 18 oikeastaan toteutettiin se vapauden kaipuu, joka Suomen kansassa oli ollut satoja vuosia. Me ruvettiin kirjoittamaan kirjoja jo vuosisataisesta vapauden kaipuusta. Ja tämä vapauden kaipuus ensimmäisen kerran kirkastui ehkä 1899 suuressa adressissa ja siitä eteenpäin. Vauhti ikään kuin kiihtyi, tuli vuodesta 1905 suurlakko, sitten tuli vuosi 17, vuosi 18 ja sitten tuli vuosi 44, missä tämä itsenäisyys sitten taas voitettiin uudestaan. Ja tätä kaikkea osattiin perustella tällä itsenäisyysjulistuksella, jossa oli vähän samaa tapaa julistettu. Ja sitä osattiin perustella aktivistien jääkärien teoilla, tai ruvettiin perustelemaan, että juuri sieltä sitten se itse asiassa alkoi, että se on itsenäisyysliike, ja johti sitten myöhemmin itsenäistymiseen. Ja välillä ehdittiin sanoa sekin, että tämä kaikki tapahtui Saksan kansan tuella. Senaatti ja NATO toukokuussa 18 joka vuotisen kukouspäivän julistuksen, jossa senaatti erikseen kiitti Lutherin kansaa siitä, että se vapautti Suomen. Muistaakseni vielä tästä, olisi vielä tämä sana tämä, mikä se on se ikuinen pahoin, siis no se ikuinen perkele, siis ensin Ruotsi ja sitten Venäjä. Vanha vainolainen. Ja tätä voitiin myös tätä tarinaa perusteltiin tietysti venäläisten hirmutöillä ennen vuotta 17, vuonna 17, vuonna 18. Ja niin edelleen. Ja sitten perusteltiin myös Suomen punaisten petoksilla. Eli tämä oli hyvin ehjä ja selvä tarina, vähän liioittelua aikanaan, mutta kumminkin aika uskottava siinä mielessä, että kaikki tätä oli tapahtunut, mistä siinä puhuttiin. Mutta sitten toisaalta, jo 20-30-luvullakin oli pakko elää sisällissodan voittajien ja häviäjien samassa maassa. Ja oli pakko hakea jonkinlaista yhteisymmärrystä siitä, mitä itse asiassa olikaan tapahtunut. Ja jo jossain määrin 20-30-luvulla, siis ennen toista maailmasta, alkoi löytyä yhteinen sävel siinä, että suomalaisilla olikin ollut yhteinen vihollinen. Ja se oli ensin venäläiset ja sitten erityisesti polsevat. Eli oikeastaan asiat olisivat menneet paljon paremmin, jos nämä eivät olisi tulleet pilaamaan Suomen historia- ja itsenäisyystaistelua. Niin sanottu aktivisti- ja jääkärihistoria näki tuolloin asia niin, että tavoite oli siis ollut koko ajan vapauttaa Suomi nimenomaan venäläisistä ja sitten erityisesti bolshevikeistä. Ja tämä onnistui, kuten sanottiin, maailmansodan ansiosta.
Eli mainos oli tavallaan niin kuin siunaus, joka tuli sitten yhtäkkiä, jonka avulla Suomi voitiin vapauttaa. Ja vielä suurempi onni kävi siinä, että Venäjän valtakunta hajoisi sitten tämän sodan seurauksia. Ne sosiaalidemokraatit, jotka vastustivat kapinaa, olivat sitä sivussa, tavallaan yhdistyivät tai menivät mukaan tähän kertomukseen siinä mielessä, että he saattoivat sanoa, että he olivat itse asiassa aina, että näiden tannet aina ajaneet itsenäisyyttä, mutta bolsheviikit ja kotimaiset ääriöt pilasivat tämän työväenliikkeen kauniin ajatuksen. Tässä oli vähän sisäistä taistelua. Sitten oma lukuus oli tietenkin sitten Venäjälle paineet punaiset, jotka perustivat siellä SKP:n. Ja sitten nyt ajatellaan vähän hassusti julisivat, että vielä yritämme uudestaan. Kuten Lenin lohdutti ottaville kuusissa, että aina voi yrittää uudestaan. Mutta tässä oli enemmän tämmöistä jo ottaville kuusisen eriskummallista niin hengissä selviämisessä ajattelua, että hän niin nopeasti vaihtoi, käänsi takkinsa tässä asiassa. Sitten mielenkiintoisempaa asiaa on tämä, mitä tapahtui sotien jälkeen. Eli lopullisesti 60-luvullahan sitten vahvistui tämä yleinen käsitys, että oikeastaan kaikki olivat ajaneet Suomen itsenäisyyttä, sekä oikeisto että vasemmisto, mutta vähän eri keinoin. Ja oikeastaan vain onnettavat olosuhteet selittivät sen, eli Venäjän vallankumous, että asiat eivät menneet niin hyvin kuin niiden piti mennä. Eli syntyi tämmöinen niin kuin tietoinen konsensus tästä Suomen itsenäisyyshistoriasta, jossa sitä vähitellen ruvettiin unohtamaankin tiettyjä asioita. Ja tällä konsensuksella oli monta juurta. Vanhojen poliitikkojen muistelmissa elämänkerroissa, kuten Tannerin ja Paasikiven, asiat esitettiin juuri tällä tavalla parhain päin. Ja voi sanoa, että ei kenelläkään tietenkään ollutkaan mitään pahoja aikeita vuonna 17. Ehkä tehtiin jokunen virhearvio, mutta kukaan ei muistelmissaan niin kuin sinänsä halua korostaa tekemiänsä virhearvioita. Ja myös tämä toisen maailmansodan niin aseveljeys totta kai muokkasi sitten yhteistä käsitystä myös historiasta. Ja varmasti vastasi myös niin tavallisten ihmisten, väestön enemmistön tuntemuksia ja kokemuksia ja halua sopia tämmöisistä asioista. Ja ajateltiin, että tuli oikeastaan turha palata enää edellisen sodan ensimmäisen maailmansodan juoksuhautoihin, kun oli toisesta maailmansodasta selvitty. Ja itse muistatikin ehkä koulukirjasto-oppiina niin tänne, että tämä itsenäisyysjulituksesta eduskunnassa käyty äänestys oli vain tämmöinen niin kuin muotoseikka, että oikeastaan kaikki olivat samalla hyvällä asialla. Mutta samalla kun hyväksyttiin tämä tämmöinen niin kuin konsensus tästä yhteisestä itsenäisyysajatuksesta, unohdettiin mielellään sitten yhä enemmän se, että itse asiassa kumpikin osapuoli Suomessa erittäin halukkaasti silloin vuonna 17 ja 18 tarttui vieraan apuun, jos sitä vaan oli saatavilla. Tässäkin historian sovituksessa mielelläni muistuttaisin sitten Väinö Linnan merkityksestä, jonka romanit ovat lukeneet elokuvat katsoneet ja sieltä oppineet, miten Suomi itsenäistyi ehkä. Linnahan kuvasi aika uskottavasti juuri sen, miten tavallinen maalainen ehkä koki vuoden 17 ja vuoden 18. Ja kun historian professorit sitten Pohjantien ilmestymisen jälkeen syyttivät Linnaa pelottavasta tietämättömyydestä, niin syntyi sitten tämmöinen pieni, muutaman viikon kestänyt kahakka Linnan ja historian professoreiden välillä, josta vähän sanon muutaman sanan. Linnan väitettiin peitelleen venäläisten roolia tässä vuoden 17-18 tapahtumissa. Ja Linna taas oli sitten mieltä, että joku toinen oli valehdellut. Ja tästä venäläisten roolin peittelyyn ja erityisesti ärsytti Linna ja häntä ärsytti varsinkin se, että hänen mielestänsä nämä historian professorit, siis edeltäjämme, aliarvioivat tavallisten ihmisten kykyä ymmärtää asioita. Ja hän vastasi tällä tavalla tässä Hufvudstadsbladetin kinastelussa, että uskon kyllä, että hämäläinen pienviljelijä voi ostaa television vain siksi, että naapurillakin on sellainen. Mutta perheellinen mies ei juokse metsässä ihmisiä ampumassa, vain siksi, että naapurissa on sellainen muoti.
Eli hän tarkoitti tällä, että jos ihmiset lähtevät sisäsotaan tai kapinaan, niin heillä täytyy joku motiivi tai joku henkilökohtainen tarve ääty sinne olla. Ei se pelkkää houkutusta voi olla. Eli tämä oli Jussen Linnan tavallaan se motiivi ja ajatus, että historiassa pitää jonkinlainen ihmisen oma motiivi löytää. Myös silloin, kun he tekevät tyhmyyksiä. Ja tämähän on sellainen asia, mihin oikeastaan nyt vasta tutkimus on palannut vuoden 1718 osalta. Linna otti kärjekkästi kantaa niin sanottuun viralliseen historiankirjoitukseen, kuten hän sanoi, millä hän tarkoitti sen aikaista akateemista historiankirjoitusta. Ja nimenomaan tässä itsenäisyysasiassa. Hänhän sanoi, että Suomen historiasta oli valehdeltu, mikä sattui kovasti historian professoreihin. Tällä hän tarkoitti sitä kokemaansa yltiöisämaallisuutta, joka Suomessa oli 30-luvulla, kun hän kävi, oli nuori mies, 40- ja 50-luvulla vielä aivan yleistä. Että lukekaa vaikka lehtiä, lukekaa vaikka Toinen havun arvosteli muutamista sotilaista vuonna 54, niin olihan se aika reipaista kielenkäyttöä vielä silloin. Linna oli itse maistanut tätä yltiöisämaallisuutta koulussa ja lähiympäristössänsä. Hän laittoi sen takia Pohjan tähteen myös sellaisen ironisen kohdan, missä Akseli Koskela, siis tämän punapäällikön poika, lukee historian läksyä. Sitten se ei mene millään, hän meinaa sitä oppia. Ja oppitunnin kohteena on vapaussota. Ja Akseli sanoo, että lue sillain kunnolla, että se jää päähän. Linna itse asiassa näki sitten tämän väittelyn yhteydessä ja romaaneja kirjoittaisi aika paljon vaivaa tämän vuoden 17 valtalain osalta. Eli hän otti selvää, että mikä se oli, koska hän kirjoitti siitä. Ja mielenkiintoista on se, että tässä faktojen selvittämisessä hänellä oli apuna, kuten Yrjö Varpio kertoo nyt Linnan elämänkerrassa, Juhani Paasivirta, joka oli siis historian tutkija, ammattilainen professori, joka oli vuonna 1947 jo tehnyt tutkimuksen Suomen vuonna 17. Sittenkin myöhemmin tutkimuksen Suomen vuonna 18, jonka kollegat kyllä tyrmäsivät aika tavalla puolueellisena esityksenä. Mutta tämä Paasivirran kirja Suomen vuonna 17 oli ensimmäinen niin sanottu tasapuolinen kuvaus tästä itsenäistymisprosessista. Ainakin siinä mielessä, että siinä tuotiin esille tämä sosiaalidemokraattisen puolueen varsin kansallinen ajattelutapa vuonna 17. Paasivirta auttoi itse asiassa Linnaista myöhemminkin tämän romaanin teossa ja kustantaja tarkastuttiin näitä romaanin tiettyjä faktoja Paasivirralla. Linna varmasti lukenut myös Karl Enkelin muistelmat, jotka ilmestyivät 1956 ja kommentoi niitäkin jollakin tavalla, ainakin näissä keskusteluissansa. Ja kuten mainitsin, niin Enkelhän näissä muistelemissaan on avoimen puolueellinen, mutta myös karun avoin kuvatessaan sitä, miten hän omasta mielestänsä järjesti Kerenskin kanssa tämän Suomen eduskunnan hajottamisen. Ja sitten kirjoittaa, että näin pelastettiin Suomi bolshevismilta. Sitten kun mennään tähän akateemiseen tutkimukseen, niin ei voi unohtaa sitten Tuomo Polvisen tutkimusta Suomi ja Venäjän valtakunnassa Suomi, jonka ensimmäinen osa ilmestyi jo 1967, siis yllättävän aikaisin. Ja se oli sanotainen perusteellinen kuvaus tästä, juuri tästä, mitä olen tässä edellä puhunut ja olen sieltä paljon asioita ottanut. Mutta se oli ensimmäinen kuvaus tästä asiasta, joka perustui hyvin pitkälle venäläisiin lähteisiin aineisiin. Tässä Polvisen kirjassa ensimmäistä kertaa Suomen itsenäistyminen nähdään osana tätä Venäjän kriisiä ja Venäjän vallankumousta. Eikä vain niin kuin suomalaisten ideana tai suomalaisten keskinäisenä nahistumisena. Samalla Polvisen kirja toi esille tämän koko sekasotkun, joka tähän liittyy. Siis miten Venäjällä oli monta puoluetta, täysin epävarma tilanne koko ajan, jatkuva epävarmuus siitä, kuka on vallassa. Sitä toi esille Saksan roolit ja Venäjän ja Saksan suhteet ja niin edelleen. Ja myös Venäjän hallituksen politiikan. Tämä Polvisen kuvaus on melko kyyninen ja osoittaa monella tapaa
suomalaista poliittista naiviutta. Eihän nyt suomalaisen minä pilkkaa siinä, mutta se voi sieltä lukea. Ja juuri se, että suomalaiset luulivat, että joku jossakin ajattelee myös suomalaisten parasta näissä asioissa. Nyt luettuna tämä Polvisen kirjan lievä puute on ehkä se, että hän se perustuu täysin asiakirjoihin tutkimus. Hän puhuu viittaa erittäin paljon asiakirjoihin, mutta ei kovin paljon analysoi sitä, mitä kukin sitten varsinaisesti teki. Ja minkälaista YYA-henkeä tässä Polvisen kirjassa ei mielestäni ole lainkaan, vaikka UKK oli saanut sille Lenin kunniamerkin jo monta vuotta aikaisemmin. Polvinen tässä kirjassa itse asiassa harvensi sen kohdan, jossa hän kirjoittaa, että Leninin kansallispolitiikka ja Suomen itsenäisyyden tunnustaminen oli pelkkää taktiikkaa oman vallankumouksen edistämiseksi. Se on tavallaan sieltä tämä ajatus jo. Tätä virkettä sitä ruvettiin lukemaan Suomessa vähän eri tavalla, että jotkut sanoivat, että tämä nyt osoittaa lopulta, että Lenin oli täys huijari. Toiset taas ovat sitä mieltä, että tässä ei pidä liata hyvää asiaa niin spekuloimalla tarpeettomasti. Nämä 60-luvun uudet tuulet näkyvät sitten siinä, että Suomessahan päätettiin, tai hallitus päätti rahoittaa tämmöisen kirjahakelun Punaisen Suomen historia, joka kannattaa edelleenkin lukea. Se ilmeisesti kovin hitaasti 70-luvulta pitkälle 80-luvun lopulle asti. Mutta se on edelleen relevantti kuvaus niin sanotun Punaisen Suomen synnystä, joskin siinä on vähän se idea, että se sisällissodan Punainen Suomi syntyi jo vuonna 17. Ja Sosmo Jussila aikana arvostin aika paljon tätä kirjaa juuri siitä, että ei tämä kaartimoitus vuonna 17 ole ollenkaan sama asia kuin se Punainen armeija vuonna 18. Mutta tämä Punaisen Suomen historia antaa hyvän kuvan niin kuin vasemmiston organisoituista vuonna 17 ja varsinkin kunnallisella tasolla se Juhani Vielosen laaja artikkeli on siinä mielestäni hyvä ja samaten Turun Mannisen osuudet. Sitten mielenkiintoista on se, että kun Suomi täytti 75, siis vuonna 1992, 25 vuotta sitten, niin, ja meillä oli silloin kokoomusvetoinen hallitus, niin päätettiin rahoittaa toinen valtion rahoittama projekti, eräänlainen Valkoisen Suomen historia. Sitten ei sitä oikeastaan kovinkaan kehdätty vielä loppuun saakka, vaan siitä tuli tämmöinen itsenäistymisen vuodet niminen yhtä laaja kirjoitushanke kuin tämä Punaisen Suomen historia. Ja olin itse mukana tässä Lahtari-projektissa, kuten sitä silloin haukuttiin. Mutta minulla on ihan puhdas omatunto, koska siinä kävi sillä tavalla, että tämän hankkeen niin sanottu poliittinen ohjaus vähän epäonnistui. Eli pääosa kirjoittajista oli samoja kuin siinä Punaisen Suomen historiassa. Päätoimittaja Ohto Manninen oli kyllä tunnettu Valkoisen Suomen tutkija, mutta Ohto Manninen ei ottanut mitään tämmöistä poliittista roolia tässä. Tässä kävi sitten sillä tavalla, tämä on tämä kirjan mainos, koska olet siinä mukana, että kun se kirja julkistettu 1992 ja silloinen kulttuuriministeri Riitta Uosukainen otti meidät vastaan, oli tämmöinen hieno tilaisuus, ja hän kiitti kirjoittajia siitä, että olemme hienolla tavalla kuvanneet Suomen kansan itsenäistä ahtoja, tarvokaisen toimintaa itsenäisyyden puolesta ja niin edelleen. Mutta se meidän kirja, se kolme osa kannattaa lukea, ei siinä ollenkaan tuollaista puhuta. Se on itse asiassa hyvin kyyninen kuvaus siitä, miten Suomi joutui sekasortoon ja miten se itsenäisyys oli nimenomaan vaikea asia ja miten sitä puuttuu oikeastaan kaikki sankaruus. Että siitä niin kun jotenkin sankarit tippu kokonaan pois. Ja kuvataan ensimmäistä kertaa minusta hyvin selkeästi Saksan roolia Suomen itsenäistymisessä ja Saksan osuutta Suomen sisällissodassa, mitä aikaisemmin ei ollut tehty. Mutta ei sitä kirjaa ole kauhean paljon luettukaan. Sitten myöhemmin tätä poliisalattomaa tutkimussuuntaa sitä laajennettu moneen suuntaan ja mainitsin vain lyhyesti, että David Kirby, Anthony Aptonin, Osmo Jussilan ja Pertti Luntisen tutkimuksessa on edelleen korostettu yhteyttä Venäjään ja Venäjän varsinkin tähän armeijan sotilaalliseen tilanteeseen ja miten nämä asiat kaikki sekoittuivat toisiinsa. Ja on korostettu siitä, miten suurvallat käyttäytyvät eri tavalla kuin pikkuvaltiot. Eivät kaadisi kenenkään lupaa toimimiseensa. Osmo Jussila tässä Suomen suurruhtonaskuntakirjassa, joka ilmestyi 2004,
kirjoittanut myös sen tiiviin kuvauksen vuodesta 17, mikä mä luin sen vähän hänen niin tämmöisenä yhteenvetonansa koko tästä urastansa. Ja hän myös korostaa, että suomalaisille melko yhteinen käsitys siitä, millainen tuleva Suomi olisi. Ja, eli se oli juuri tämä Hössönkin komissio asia. Ja vaikeus nyt niin se, että tämä suomalaiset eivät saaneet kotipuolisesti myötätuntoa väliaikaiselta hallitukselta. Ja bolshevikeille Suomi oli vielä enemmän yksi nappula isossa pelissä. Sitten on pakko mainita näitä muutamia tarkempia tutkimuksia, nyt nimenomaan tässä yhteydessä. Eli Eino Ketolan, Jouko Heikkilän tutkimukset SDP-itsenäisyyspolitiikasta ilmestyvät jo 80-luvun lopulta 90-luvun alussa. Ja nekin on vähän unohdettu, mutta niissä on, kuvataan hyvin, aika hyvin sitä, että SDP oli varsin nationalistinen puolue. Se sanoi olevansa kansainvälinen, mutta se internationalismi oli kyllä pelkkää puhetta. Siis se oli semmoinen slogan. Ja Ketola tuo Polvistakin selvemmin esille sitten sen, miten Suomen ja varsinkin SDP-toiminta oli tiivisti kytköksissä Venäjän vallankumouksiin ja bolshevikkien toimintaan. Ja myös tämä bolshevikkien yllytys vallankumoukseen. Muutenkin kuin syyttävässä mielessä, että he vaan yllyttivät, se kuuluu asiaan. Mutta tavallaan tulee sitten myös esille se, mikä tulee esille myös Matti Lagmanin tässä kuvernon Mannelemän kerrassa, että nämä, myös tämä vasen siipi SDP:ssä oli kuitenkin aika niin kuin toimeton tämän vallankumouksen tekemisessä. Jotenkin tuntuu vähän niin kuin humoriselta, kun Otto Ville Kuusinen hätäpäissään sitä sanoi, että ensi viikolla tehdään vallankumous. Tietenkin vastaa vähän lupaineen, kun oikeastaan ei ollut mitään tekeillä, mutta näin pääsi eroon Stalinista hetkeksi aikaa. He eivät tienneet nimittäin suomalaiset, miten kumous tehdään. Se oli se ongelma. He eivät sen takia oikein uskaltaneet. Ja Lenin oli hyvin pettynyt tähän suomalaisen toverien petokseen, kun he eivät nyt ryhtyneet asiaan. Että ainoita reippaita ihmisiä tässä suhteessa olivat nämä Pietarissa tulleet suomalaistaustaiset bolshevikit, jotka oli tiiviimmät yhteydet Pietariin, jolla oli vähän erilainen asenne myös tässä asiassa. Lisäksi Turussa oli muutamia, mä en sanon mieluun, tamperlaisina kahjoja, jotka ovat valmiita vaikka mihin. Mutta pääasia on se, että oikeastaan tilanne ei ollut kyllä silloin kenenkään käsissä. Paitsi yksi mies oli itse muiden, se oli Per Eivind Svinhufvud, josta Martti Häikiö teki uudessa elämänkerrassa varsinaisen Suomen itsenäisyyden sankari. Mutta unohtaa kyllä sen, että Svinhufvud teki myös rumia asioita. Hän oli syyllinen myös sellaisiin niin kuin ikäviin tapauksiin. Henkilöhistoriaa on tutkittu aika paljon nimenomaan näistä tärkeistä ihmisistä, mutta tekee mieli muistuttaa, että vaikka henkilöhistoriassa päästään aika lähelle ikään kuin tapahtumia ja keskeisiä henkilöitä, se on myös sikäli vaarallista, että tämä todellisuus typistyy näihin ihmisiin, muutamiin ihmisiin, ja se muu maailma alkaa jäädä sen selityksen ulkopuolelle. Ikään kuin kaikki se, mitä joku saa mieleensä, tai joku ihmisen taka-ajatus yhtäkkiä onkin se kaikista tärkeimpiä historiassa, vaikka niin ei varmasti ole. Sitten vielä, jos jaksatte 5 minuuttia kuunnella, niin ehdin vielä vähän mainostaa itse. Eli tätä vuotta 17 on tutkittu ja pitää tutkia myös niin kuin, yhteiskunnan rakenteiden näkökulmasta, eikä ainoastaan sitä, mitä poliitikot tekivät tai jättivät tekemättä. Eli tämä Suomen 17 niin sanottu hullu vuosi tai vallankumous 17-18 ei ollut mitenkään ainutlaatuinen maailmassa, jos tarkastellaan yhteiskunnallisia kriisejä. Näitä tapahtui muualla maailmassa samaan aikaan, mitä monemmissa Euroopan maissa oli tapahtunut sitä ennen tosi paljon. Eli tässä vuoden 17 innostuksessa ja toisaalta kriisissä, sekasorossa ja pettymyksissä ei ollut mitään erityisen suomalaista tai mitään erityisen venäläistä, vaikka se saattaa näyttää siltä. Täältä oli hyvin esimerkiksi tämmöisissä muutamissa uusissa kokoomateoksissa. Yksi on juuri suomennettu teos nimeltä Sodasta rauhaan, johon itsekin olen kirjoittanut. Se
alun perin ilmestynyt englanniksi nimellä War in Peace, jossa mennään läpi parikymmentä Euroopan maata, jossa oli samanlainen kriisi samaan aikaan ensimmäisen maailmansodan päättyessä. Ja paljon isompia kriisejä kuin Suomessa. Lisäksi on ilmestynyt viime vuosina pari Wilkie Seinin toimittamaa teosta nimeltä After Civil War ja kirjan nimeltä Civil War, jossa Suomi on yksi tapaus, jossa esitellään tätä samantyyppistä kriisiä. Lisäksi Risto Alapuron vanha kirja State and Revolution in Finland, joka ilmestyi 88, ilmestyi kohta suomeksi uudestaan. Ja siinähän käsitellään tätä Suomen ikään kuin valtiokriisiä, valtion hajoamisen ja poliittisen mobilisaation näkökulmasta käyttäen esimerkkinä ranskalaisen sosiologin Charles Tillin ja Amerikan sosiologin Barrington Moorin mallia kansalaisuutta tai modernin yhteiskunnan modernisuutta järjestymisestä ja synnystä. Ja itse olen samalla tavalla kirjassa, kun yhteiskunta hajosi, joka ilmestyi jo vuonna 1995, että edelleen kannattaa lukea, niin tarkastellut en ollenkaan tätä politiikkaa, vaan niitä rakenteellisia tekijöitä, että mistä yhteiskunnan kriisi syntyy ja miten se syntyy ja miten se etenee ja miten nämä taloudelliset sosiaaliset ongelmat kenties liittyvät politiikkaan tai liittyvätkö ne ollenkaan. Ja oman kirjani idea oli kuvata juuri sitä, miten yhteiskunta Suomessa, kuten monessa muussakin paikassa, alkoi hajota ylhäältä päin. Ensin hajoaa Venäjän valtiossa tiettyjä elementtejä, sitten lopulta Venäjän armeija. Tämä leviää Suomeen ja yhteiskunnan tavanomaiset instituutiot lakkaavat toimimasta. Ja kun ne eivät toimi, ihmiset menettävät luottamuksensa yhteiskuntaan. Vähitellen alkaa kadota ihmisten luottamus toisiinsa ja ihmisille tyypillinen solidaarisuus häviää. Eli yhteiskunta alkaa jota myös ihmisten päässä. Ja sitten jos sitten ei ole kukaan ikään kuin pitävässä järjestelmässä, niin sanottu järjestelmältä tyhjiö, niin oman käden oikeus alkaa lopulta korvata oikeutta. Ja näin oikeastaan tullaan sellaisessa yhteiskunnan jonkinlaisessa eläimellisessä alkutilassa. Ja tämän kehikon kautta voidaan aika hyvin kuvata sitä, miten tämä kriisi Suomessa etenee vähitellen. Uusi järjestys alkaa syntyä alhaalta päin, sitten sitä järjestystä ei enää hallita, vaan sitä ruvetaan sitten käyttämään vähän erikoisella tavalla. Ja yksi tämmöinen vuoden 17 onneton tapahtumasarja on se, että miten näistä paikallisista järjestyskaarteista lopulta tulee armeija, jota käytetään suurvaltien välisessä konfliktissa käytännössä. Siinä ei pitänyt näin käydä, mutta niin siinä vain käy. Sitten voi kysyä, että kuka tästä vastuun kantaa. Että mä olen vähän sitä mieltä, että jokainen kantaa vastuun aina teoistansa. Mutta tavallisia ihmisiä ei voi loppuun saakka syyllistää sitä, koska sitten siellä ylempänä on se, joka sitä organisoi ja yrittää ja rahoittaa ja järjestää ja motivoi perustaa. Sitten katseni kääntyy poliitikkoihin, mutta heitä ei saa loputtomasti haukkoa, koska sitten loppuu historialliset sankarit. Ja nyt sitten loppujen lopuksi sanon, että nyt meillä on viime aikana tutkittu aika paljon sitten tätä paikallista kokemusta, miten ihmiset vuoden 17-18 kokivat. Ja se koettiin eri väestöryhmissä, eri ikäkausiryhmissä, eri paikakunnalla, itse asiassa varsin eri tavalla. Ja sinne yhtä kertomusta vuodesta 17 ei oikeastaan ole olemassa. Ja tämä valtiollinen kertomus, jota olen tässä kuvannut, niin antaa vähän liian yksioikaisen kuvan siitä, mitä oli tapahtumassa. Ja liian selkeän kuvan ja johtaa keskustelua liian nopeasti tämmöiseen poliittisen intämistä, kuka teki oikein ja näin, kuka teki väärin. Ja tähän liittyy sitten tämmöinen erittäin tärkeä eettinen kysymys, että mitä historiasta voi sanoa, mitä pitää sanoa ja mitä pitää vanhaa sitä kaivella ja muun muassa pitää kaivella, jotta mistä jotakin on.